pyhän hengen innoittamaa ilmaisua, jossa ihmisen normaalit äänielimet ovat käytössä, mutta ei tietoinen mieli. Ja toinen, kristitty uskova antaa hänessä asuvan pyhän hengen ohjata lausumiensa sanojen muodon. Jos oikein hienosti sanotaan, niin kielillä puhuminen on glossolalia. Sitä on myös tieteellisesti jonkun verran tutkittu. Myös Suomessa, Åbo Akademiissa muuten, on semmoinen oli semmoinen professori, joka oli tutkinut kielillä puhumista glossolaliaa. No niin, mitä se sitten, ja tuossa on vielä tuo Raamatun kohta, he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, kuin henki heille puhuttavaksi antoi. Tuo Raamatun kohta tulee monta kertaa tässä vielä, mutta ei pysähdytä siihen vähän myöhemmin kyllä. Kielillä puhuminen, saanko mä seuraavan dian? No tässä tulee ensimmäisiä semmoisia väitteitä, joista saatetaan olla eri mieltäkin. Mielestäni kielillä puhuminen ei ilman muuta ole merkki siitä, että on täyttynyt hengellä. Ja hengellä täyttyneillä ei ilman muuta ilmene tämä lahja. Tässä on myös sellaista opetusta, että kun sä täytyt hengellä ensimmäistä kertaa, sä saat niin kuin sanotaan pyhän hengen kasteen, niin sen merkkinä on kielillä puhuminen. Mutta mun mielestä se ei ole Raamatussa niin, eikä myöskään se kokemus, mikä mulla on näistä asioista, niin kuin pidä sitä. Niin kuin, monesti tapahtuu näin, että kun ihminen niin kuin, täytyy hengellä, saa pyhän hengen kasteen. Se pyhän hengen kaste siis tarkoittaa sitä, kun ensimmäistä kertaa saa kokea tämmöisen hengen täyteyden. Ja se on aika monesti semmoinen iso juttu. Ja aika usein aletaan silloin puhua kielillä, mutta ei välttämättä. Eikä välttämättä niin, että kun puhuu kielillä, niin on saanut myös kokea tätä hengen täyteyttä. Ja tästä tuleekin se seuraava juttu, että on seurakuntia ja tilanteita, joissa jotenkin on ikään kuin pakko puhua kielillä. Kun on tullut uskoon, on kastettu, niin sitten on tämä hengellä täyttyminen. Ja toisinaan on niin, että tuntuu siltä, että on ikään kuin pakko puhua kielillä. Ja silloin on monta kertaa semmoisiakin kieliä, jotka on vähän niin kuin semmoisia tekaistuja niin kuin pakon edessä. Mulla on kielillä puhuminen, tai siis tulkkaamisen armolahja. Ja toisinaan, kun mä kuulen jotain kieltä, niin mä ajattelin, että tämä on ihan siansaksa. Ei tässä ole mitään oikein semmoista hengen virtaa, eikä sitä semmoista pyhän hengen inspiraatiota. Vaan se on jotain sellaista, että on ollut pakko sanoa jotain, muutamia sanoja, ja sitten semmoisen pakon tai semmoisen puristuksen yhteydessä saada. Hei, pyhä henki on vapauden henki, hän on totuuden henki, mutta hän on vapauden henki. Ei se ole sitä, että me jotenkin yritetään saada se kielillä puhuminen, vaan se on monta kertaa jotain semmoista, joka tulee sitten, kun me saadaan vapautua, tullaan niin kuin jotenkin hengen johdatukseen, hänen voimansa alle. Yksi semmoinen mun perusesimerkki tästä oli, me oltiin kerran Jyväskylässä ja siellä oli kokous. Siellä oli kaveri, joka uudestaan, joka oli rukouspalvelussa, se seisoi siinä rukouspalvelussa uudestaan ja uudestaan. Me mentiin ohi ja rukoiltiin ja sitä, mä en lähde tästä ennen kuin jotain rupeaa tapahtumaan. Ja se kokous oli ohi, ei mitään tapahtunut sille. Ja mentiin ulos, niin meiltä tippui yksi CD, tai siltä, jo me kummatin päin, se oli vesilätäkkö. Ja me mentiin niin kuin auttamaan tai sitä, ja sitten se kaveri oli siinä, mä sanoin, tuu meidän mukaan. Ja se lähti sen porukan mukaan, me syötiin yhdessä illalla, ja sitten me oltiin vielä, me jatkettiin seuraavaan paikakunnalle, oltiin siellä yötä, oltiin saunomassa ja pyydettiin se kaveri sinne myös saunomaan. Siellä keskellä suihkua se yhtäkkiä rupesi puhumaan kielillä. Se oli sinnikäs kyllä, mutta se ei ollut jotain semmoista ulkopuolista sinnikkyyttä, semmoista, että me oltaisiin pressuttu, nyt rupeat puhumaan vaan.
mutta hänellä oli se halu, mä haluan, että mä saan tämän kielillä puhumislahjan. Se oli siinä niin kuin tanassa niin kauan, että varmasti tämä tapahtui. Ja sen illan aikana se tapahtui. Ja monta kertaa just tämmöinen hengellä täyttyminen myös tuo semmoisen valtavan niin kuin ilon ja riemun. Mä muistan, kun mä olin 16-vuotias, kun mä täytyin hengellä ja siellä oli, me oltiin semmoisella pienellä rukouspiirillä Kokkolassa, tai semmoinen solu oli tavallaan koolla ja ei me tiedetty mitään tämmöisistä, ei me luterilaisessa puolella tämmöisistä puhuta mitään. No ihan niin kuin, me ollaan Utsjoki-kevuudet tämmöisten asioiden kanssa. Me oltiin siellä ja sitten tuli semmoinen sveitsiläinen poika, me ei kukaan tunnettu sitä, se oli semmoinen pitkä tukka ja tuli sinne ja sanoi, että saanko mä rukoilla teidän puolesta. Mä sanoin, kaippa. Sitten hän pani meidät polvilleen sinne ja sitten hän pisti kädet meidän pään päälle. Yhtäkkiä melkein kaikkien suusta rupesi pulppuamaan kieli. Mä sanoin, mitä se on? Kun tavallaan se oli niin uutta, siis kun ei kellään ollut semmoista ollenkaan kokemustakaan siitä. Mun paras kaveri oli siinä mun vieressä, se oli oikein semmoinen älykkö, semmoinen 6L-ylioppilas hirveän terävä. Se kattoi ja lähti pois, se pelästyi niin paljon, se ei puhunut kielellä, se oli ainoa, joka siinä porukassa. Mutta mä muistan, että mä täytyin niin suurella ilolla, että mä katsoin ikkunasta ulos. Mä näin yhden semmoisen tutun ihmisen kulkevan, sellainen tutun nuoren siellä, mä menin sen luokse ja sitä, hei, Jeesus rakastaa sua, haluatko se tulla uskoon? Tuli niin kuin semmoinen niin kuin valtava tarve. Se innotti se pyhän hengen täyteys. Mutta kielellä puhuminen ei kyllä tapahdu se oikea, siis niin kuin Raamatun mukainen kielellä puhuminen ilman, että ihminen on uudesti syntynyt. Ja tässä on sanottu näin, että ei ilmene vanhassa testamentissa. Se voi olla, että se on ilmennytkin, mutta ei sillä tavalla ainakaan selvästi. Kielillä puhuminen on ainoa armolahja, jota sä voit käyttää milloin vaan. Sä voit vaan ruveta siitä puhumaan ja that's it. Ja sä voit itse säätää sitä. Jos jossain tulee semmoinen juttu, että tietysti kun otetaan silmällisiä pois, niin rupeaa ottaa mikrofonin pois, että se ei ole ihan hyvä. Jos tulee semmoinen niin kuin tunne, että jollain ihmisestä, että mun on nyt ihan pakko puhua kielellä, ei se ole semmoista. Ei. Kielellä puhuminen on semmoinen, että sun on pakko puhua. Voit puhua, se on sun niin kuin alaisuudessa, sun tahdon alla, vaikka se on hengen inspiroimaa. Ja ennen kaikkea se rakentaa sitä käyttäjää. Se on sille ihmiselle tarkoitettu, se rakentaa sitä. Ja jos sulla on niin kuin semmoinen, että sä tunnet, että sulla on kuivaa ja eikä tämä uskon juttu oikein skulaa, niin puhu kielillä. Puhu niin kuin paljon kielillä, koska silloin se on vähän sama kuin kielillä puhuminen, kun sä saisit polttonestettä tai bensaa sun suoniis. Sillä siinä Jumalan pyhä henki niin kuin virvoittaa sua. Ja se rakentaa sua, se niin kuin antaa sulle uutta ymmärrystä. Ei välttämättä semmoista ymmärrystä, jossa sä käsität jotakin asioita, mutta sä saat enemmän ja enemmän Jumalan läsnäoloa. Ja on ihmisiä, joilla on useita kieliä. Saattaa olla semmoinen rukouskieli, saattaa olla ylistyskieli, saattaa olla sotakieli, jolla taistellaan turkkia ja tattaria vastaan. Okei, sitten seuraava. On siis sellaista kieltä, jota tämä ihminen ei ymmärrä, mutta se yhteisö ymmärtää. Ilman tulkkausta. Mulla on sellaisia tilanteita. Mä olin joskus tuolla Thaimaassa ja siellä oli semmoinen, niin kuin ollut vastikään, kun me mentiin sinne, niin semmoinen seurakunnan tilaisuus, jossa joku ihminen siellä oli puhunut kielillä suomea. Ja siellä oli jotain suomalaisia, niin mä kysyin, että miltä se kuulosti. Sitä, kyllä se kuulosti ihan suomelta, vähän niin kuin virolaisen tuntusta, mutta kuitenkin, että siitä niin kuin ymmärsi. On myös siis tämmöistä ihan, että
tämä ihminen puhuu kieltä, jota toiset ymmärtää, vaikka hän ei välttämättä ymmärrä. Ja tämmöisiä kertomuksia on paljon semmoisista tilanteista, jossa evankeliumi on pitänyt vaan mennä eteenpäin, mutta ei ollut omaa kieltä, semmoista yhteistä kieltä. Mä tiedän monta kertomusta semmoista, jossa ihminen vaan yhtäkkiä on ruunut puhumaan sen maan kieltä. Mutta tiedän myös kertomuksen sieltä omasta kotikirkostani Kokkolasta, jossa yksi nainen rupesi puhumaan isolla äänellä kielillä. Ja siellä on joku ihminen, joka ymmärsi sitä kieltä, että hän ei ole koskaan kuullut niin paljon kirouksia kuin tuossa sen kielillä puhumisen aikana. Myös paholainen käyttää näitä kielillä puhumista. Se on myös jotain sellaista, jota hän voi käyttää. Ja kaikissa, oikeastaan kaikissa uskonnoissa esiintyy kielillä puhumista. Ja myös tämmöisessä shamanismissa ja noituudessa puhutaan paljon kielillä. Se ei ole vaan semmoinen niin kuin kristittyjen juttu, vaan sitä ilmenee myös muissa. Sitten on siis tätä, mitä me tänään harjoitetaan, että joku puhuu kielillä ja jollain on kielten tulkitsemisen lahja. Se ei tarkoita sitä, että se sanasta sanaan, että ahaa, tuo daa nyt tarkoittaa sitä ja tuo tarkoittaa tätä, vaan se semmoinen niin kuin, se kielillä puhuminen on inspiroitua puhetta hengessä ja se tulkinta on inspiroitua tulkintaa hengessä. Siis semmoista jotenkin niin kuin, että se ajatus tai se tunnelma tai se jotenkin välittyy. Ja sitten on tämä, että yksilön käyttää. Paavali sanoi, että minä puhun enemmän kielillä kuin kukaan muu. Ja se on hyvä. Jos sulla on kielillä puhumisen lahja, niin puhu. Puhu. Ja samalla sä tankkaat itseäsi. Sä saat läheisyyttä Jumalan kanssa, sä saat ymmärrystä. Hän puhuu sulle salaisuuksia hengissä. No vähän samaa, mennään seuraavaan, mutta otetaan vielä yhdestä näkökulmasta tämä tarkoitus. Siis rakentaminen. Tässä on Juudan kirjan kohdasta. Mutta te rakkaani, rakentakaa itseänne pyhimmän uskonne perustuksella, rukoilkaa pyhässä hengessä. Ja pysyttäkää itsenne Jumalan rakkaudessa odottaessanne meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen laupeutta iankaikkiseksi elämäksi. Siis rakentakaa itseänne pyhimmän uskon perustuksella rukoillen pyhässä hengessä. Pyhällä hengellä, tai siis kielillä puhuminen on rakentumista. Seuraava. Kielillä puhuminen merkitsee monta kertaa sitä, että niin, tuosta puuttuu semmoinen, mikä mulla on paperissa, että se on myös ylistämistä ja rukoilemista. Mutta se on myös sitä, että se monesti käynnistää muita kieliä. Monta kertaa on semmoinen polku, että kun sä alat puhua kielillä, sä voit ruveta rukoilemaan, että sä saat tulkinnan lahjan. Ja sitten kun sä oot saanut tulkinnan lahjan, sä voit rukoilla profetian lahjaa. Jos saat profetian lahjan, sä voit rukoilla vaikka tiedon ja viisauden sanoja. Ja sen jälkeen monia muita lahjoja. Se ikään kuin käynnistää tämän, että siis tajuaa, että nyt mä olen jossain semmoisessa todellisuudessa, joka on yliluonnollista. Mä en voi tätä selittää järjellä, niin mä en käsitä tätä. Monesti semmoiset, jotka on hirveän järkeviä, niitä on vaikeaa niin kuin tavallaan päästää irti siitä järkevyydestä ja lähteä siihen, että Pyhä Henki saa johdattaa kaikkella. Sen pyhän kielillä puhumisen tarkoitus on myös se, että se ilmaisee jollain tavalla rakkautta. Monta kertaa, jos mä tulkitsen jonkun kieltä, niin siinä on valtavasti, minä rakastan, minä kaipaan, siinä on joku semmoinen niin kuin valtava niin kuin rakkauden osoitus Jumalalle, joka muuten ei ehkä ilmenisi. Sillä he kuulivat heidän puhuvan kielillä ja ylistävän Jumalaa. Ylistäminen, palvominen, kiitos, rakkaus.
Seuraava. Jos yksityinen ihminen käyttää, niin se on monta kertaa semmoista, joka antaa sulle semmoista hengellistä terveyttä. Se menee koko sun olemuksessa läpi, antaa sulle jotain semmoista, joka täyttää sut semmoisella Jumalan tuntemisella, Jumalan mahdollisuuksilla, Jumalan voimalla. Ja tämä on siinä mielessä myös kiva lahja, että ellei ole nyt tämmöisestä kielestä sitten, joka muutkin ihmiset ymmärtää, koska se on ihmisten ja enkelien kieltä. Se ei välttämättä ole mitään tunnettua kieltä. Se voi olla jotain semmoista kieltä, mitä ei tässä maailmassa olekaan. Mutta Jumala ymmärtää sen. Ja tämä on jotain semmoista, jossa sä puhut Jumalalle Jumalan ymmärrettävää kieltä. Ja se, mikä tässä on niin kuin mahtavaa kanssa, että on, että vastustavat henkivallat ei voi sitä estää. Kun tämä on puhetta Jumalalle sellaisella kielellä, jonka Jumala ymmärtää. Niin silloin demonit tai pahat henget ei voi sitä estää, eikä ne voi sitä ymmärtää. Seuraava. Jos et sä tiedä, mitä sun pitää rukoilla, niin rukoile kielillä. Sillä kielillä rukoileminen on myös esirukouksen keino. Roomalaiskirjan 8. luvussa on näin. Samoin myös henki auttaa meidän heikkouttamme, sillä me emme tiedä, mitä meidän pitää rukoilemaan niin kuin rukoilla tulisi, mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomilla huokauksilla. Mä en tiedä, kuinka, onko teillä kokemusta, jutelkaa ryhmissä siitä, että mulla on ainakin semmoisia kokemuksia, että yhtäkkiä vaan niin kuin yöllä herää. Tai aamulla tai jotenkin, ja kokee, että mun pitää rukoilla kielillä. Siis pulppua vaan sisältä, ja eikä tiedä, mitä varten se on. Mutta jotenkin on sellainen tunne, että nyt mä rukoilen jonkun ihmisen puolesta. Ja Pyhä Henki tällä tavalla organisoi meitä kristittyjä rukoilemaan erilaisten asioiden ja erilaisten ihmisten puolesta. Se on hyvä esirukouksen muoto. Seuraava. Se on valtavan hyvä hengellisessä sodankäynnissä, vapauttamisessa, eksorkismissa. Me mennään, eksorkismi on siis paholaisen pois ajamista, tai eksorsismi tai eksorkismi, jompikumpi. Molemmat on oikein. Mitä tämmöinen esimerkiksi tapahtuu? Miten tämmöinen esimerkiksi tapahtuu? Sanotaan nyt vaikka, että mä näitä lehikoisia käytän esimerkkinä, kun he ovat tässä niin kuin muutenkin. Tässä on vaikka kaveri, jossa on demoni. Niin mä suosittelisin, jos lehikoiset olisivat ajamassa sitä ulos. Mennään näihin asioihin myöhemmin tarkemmin. Mutta sitä, että Maria rupeaisi ylistämään kielillä. Koska sitä se demoni ei käsitä ja se on just sitä vuorovaikutuksesta suhdesta Jumalaan. Hän ylistää ja taistelee. Sitten Heikki miehenä tulee ja sanoo Jeesuksen nimessä. Lähde ulos tai jotain muuta. Mennään siihen tarkemmin, mitä se voisi olla. Mutta mä olen nähnyt monta kertaa sen omassa elämässäni, että tämä on tosi tehokas tapa. Jos on esimerkiksi niin kuin naisia miehiä, niin naiset rupeaa niin kuin ylistämään kielillä. Siihen tulee semmoinen Jumalan läsnäolo, semmoinen Jumalan voima, semmoinen Jumalan auktoriteetti. Ja sitten miehet tulee ja katkaisee kahleet ja ajaa demonit ulos. Kun me mennään näille alueille tässä sotakoulussa, meidän on hyvä tietää, että tämä kielellä puhuminen on monta kertaa tosi hyvä apu siihen. Myös sillä tavalla, että jos sanotaan nyt tämä sama esimerkki. Lehikoiset näkee selvästi, että tuossa nyt on demonisoitu kaveri. Mutta ei niin kuin mitään oikein tapahdu. Sitten he yhdessä päättää rukoilla vielä enemmän kielillä. Ja molemmat. Ja Jumala antaa vähitellen siihen ymmärrystä. Antaa auktoriteettia, antaa semmoisen niin kuin draivin siihen, ja sitten tulee Heikki ja sanoo, että ulos! Amen.
Ja kielillä puhuminen on asia, jota voi käyttää kaikissa tilanteissa, ihan koko ajan. Nytkin sä voit puhua kielillä, kukaan ei huomaa. Siellä vaan sinun sisimmässäsi on, niin kuin Raamattu sanoo, puhkeava elävän veden virrat. Siellä ne pulppuaa vaan. Puhu vaan koko ajan kielillä. Kun sä menet kylään jonnekin, vaikka lehikoiset menis kylään semmoisen uskomattoman perheen luokse. Siellä on nyt Pekka ja Pirjo siellä, ja ne menee Pekka ja Pirjon luokse, ja Pekka ja Pirjo on vähän kiusallisia, kiusaantuneita, kun niistä uskon asioista nyt pitäisi puhua, mutta nääpä puhuu koko ajan kielillä. Ja välillä jompikumpi menee vaikka kylppäriin ja sanoo, että Jeesuksen nimessä olkoon kaikki henkivalat sidottu tässä talossa. Nyt Jeesuksen nimessä. Sitten ne tulee taas ja puhuu kielillä, ja se tunnelma muuttuu. Koska Pyhä Henki on läsnä, koska he kutsuvat tällä rukouskielellä, joka toimii kaikissa tilanteissa, Pyhä Henkeä läsnä olevaksi. Ja yhtäkkiä Pekka rupeekin itkemään. Sanoi, että mulla on aivan kauhea olo. Ja siinä on heidän tilaisuutensa kertoo evankeliumia. Sanoi, että hei, meillä on ratkaisu tähän. Me tiedetään, että Jeesus voi auttaa. Mutta tämä monta kertaa, tämä kielellä puhuminen niin ikään kuin murtaa sen niin kuin vastustuksen, murtaa sen kahleen, murtaa sen mahdottomuuden. Ja tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella rukoillen joka aika, koko ajan, hengessä. Ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Kielellä puhuminen on sitä, että me voidaan kaikissa tilanteissa jotenkin niin kuin tuoda Jumalan läsnäolo niin kuin ilmeiseksi. Seuraava. Nyt tullaan semmoisiin erikoisjuttuihin. Semmoinen hengellinen ymmärrys on, että esimerkiksi ympäri maailmaa narkomaanit on vapautunut huumausaineista sillä tavalla, että on puhuttu kielillä. Jumalan läsnäolo on tullut niin voimakkaasti. On tullut myös ymmärrys, mitä tulee rukoilla. Ja vapautuminen on tapahtunut. Pyhä Henki johtaa meitä sellaisessa tilanteessa, jossa me ei tiedetä, mitä me tehdään. Muutamia vuosia sitten mä vierailin monissa narkomaanikodeissa ympäri maailmaa. Mä olin Hongkongissa ja noissa Aasian maissa useammassa. Siellä oli monella lähetysjärjestöllä sellainen tapa, että ne oli tehnyt tämmöisiä huumausaineista vapautuneille, semmoisia nuorille huumausaineista vapautuneille koteja. Ja mä oon harvoin nähnyt niin vahvaa tietysti kielillä rukoilmista ja semmoista Jumalan läsnäoloa. Ja kaikkein vahvin kokemus mulla on tältä alueelta Venäjästä, Siperiasta. Mä olin kerran siellä semmoisessa, mentiin ladalla ensin hirveän kauan, kunnes sitten lada ei päässyt enää eteenpäin. Sitten oli niin kurasta ja liejusta ja semmoista käveltiin semmoiseen pieneen taloon, jossa oli tämmöisiä pari kolmikymppisiä kavereita, jotka oli vapautunut huumeista. Ja sitten ne sanoi, että saadaanko me rukoilla sun puolesta. Ne tuli mun ympärille näin. Ihan tajuttoman vahvaa. Mä tajusin sen, että kun ne on vapautunut jostain semmoisesta niin suuresta, niin kiinni pitävästä, niin mahdottomasta, niin niiden ylistys on ylitse vuotavaa. Niiden voima siinä kielillä puhumisessa on niin vahva, niin intensiivinen, että sitä oli lähes vaikea kestää. Herätysten historiassa on paljon semmoisia tapauksia, että ihmiset on vaan ruvennut puhumaan kielillä. Ja se on käynnistänyt herätyksen. Koska me ei tiedä tätä. Ei me tiedetä, miten Jumala haluaa käynnistää jonkun herätyksen. Me rukoillaan, että Herra, käynnistä nyt semmoinen herätys kuin 50 vuotta sitten. Ehkä se ei ole just nyt semmoinen, mutta Jumala tietää, mitä hän haluaa ja millä tavalla hän haluaa sen käynnistää. Niin silloin monta kertaa herätyksen käynnistäminen saattaa olla se, että ihmiset aktiivisesti puhuu kielillä. Ja tämä tuntuu hassulta jotenkin, että hei, mä puhun vaan tässä kielillä, enkä mä tiedä, mitä mä puhun. Ja siitä tuli seurauksena sitten joku, että joku herätys alkaisi. Kielellä puhuminen pitää uskovan virkeänä. Mitä enemmän sä puhut kielillä, sitä virkeämpi sä oot. Sitä iloisempi sä oot, sitä kontaktoivimpi sä, sitä innokkaampi sä olet.
Mä niin kuin tiedätte, parannut toisen kerran syövästä vähän aikaa sitten. Ja mä oon ruvennut sen jälkeen niin kuin aktiivisesti kuntoilemaan, kaikenlaisia juttuja tekemään, kuntoilemaan. Mä huomaan, että mitä enemmän mä kuntoilen, sitä virkeämpi mä oon. Sitä enemmän mä jaksan. Ja se on sama, kielillä puhuminen on hengellistä kuntoilua. Jos susta tuntuu, että tämä elämä on kuivaa, raskasta taakkaa, ei tapahdu mitään, puhu kielillä. Ylistä Herraa, kiitä häntä, vuodata sydämessä hänelle, anna hänelle ylistys, anna hänelle kiitos. Ja jos ei sulla ole suomen kielen sanoja, niin puhu kielillä ja kaikki kääntyy parempaan suuntaan. Kielillä puhuminen on sanomattomia huokauksia myös. No miten tämmöisen lahjan saa? Nyt mennään semmoiseen jännään, mutta myös vaikeaan juttuun. Alkuajaan se annettiin voitelun kanssa. Toisinaan tuli on niinkin, että uskoon tulon, silloin kun tuli uskoon, niin sai kielillä puhumisen lahjan. Yksi asia on se, että pyytää lahjaa. Anokaa, niin teille annetaan, etsikää, niin te löydätte, kolkuttakaa, niin te avata. Pyydä lahjaa, ja Jumala sanoo, että jos te annatte lapsillenne hyviä lahjoja, niin kuinka paljon ennemmin Jumala, joka on hyvä, antaa teille pyhän hengen. Yksi semmoinen hyvä tapa, seuraava, on se, että vaikka aloittaa laulaen. Me ollaan tuossa, laulettiin äsken, ylistettiin. Niin se voi jotenkin niin kuin vapauttaa sut siihen, että pyhä henki saa ottaa kontrollin sun sanoistas. No yksi, jota me täälläkin kokeillaan hetken kuluttua, on, että toiset rukoilevat puolestavasti, laittavat kädet tämän rukoiltavan päälle. Kun Paavali pani kätensä heidän päällensä, tuli heidän päällensä pyhä henki, ja he puhuivat kielillä ja ennustivat. Näin saattaa tapahtua silloin, kun kätten päälle panemisen kautta. Mitäs vielä? Seuraava. Niin kuin mä sanoin jo tuossa alussa, niin lahja toimii ihmisen omasta tahdosta, mutta monta kertaa kun se alkaa, niin se on semmoinen, että ihan niin kuin, että tuntuu, että ei sanat riitä, ei kieli, ei suu, ei huulet tuota niin paljon, kun tulee niin kuin, ihan niin kuin ryöppyämällä sitä kieltä. Sitä tulee niin kuin, melkein korvistakin ulos. Alussa voi olla niin kuin tämmöistä hurmioitunutta iloa, semmoista, että tuntuu, että se oikeastaan liittyy myös siihen pyhän hengen täyteyteen, että tuntuu siltä, että mä poksahdan kohta, kun mä oon niin täynnä semmoista Jumalan läsnäoloa ja voimaa. Mutta esimerkiksi tässä uudessa käännöksessä käytetään joskus armolahjoista, että se on hurmoslahja. Se on väärä käännös. Ei ole kysymys hurmoksesta. Ei me jotenkin niin kuin mennä semmoiseen ihmeen hurmioon ja sitten me puhutaan kielillä, vaan se on jotain semmoista, jonka Jumala antaa. Ihan tavallinen järkevä ihminen voi siitä ruveta puhumaan kielillä. Ja lopettaa siinä kohtaa, kun on aika lopettaa ja sitten taas aloittaa. Se ei ole jotain semmoista, että me niin kuin langetaan loveen johonkin semmoiseen kummaan hurmiotilaan, jossa me sitten ruvetaan puhumaan kielillä. No, kun aletaan puhua kielillä, toisinaan se on kuin lapsen jokeltelu aluksi. Saattaa tulla muutama tavu. Niinhän lapsikin alkaa ensin kokeilemaan daa. Maistelee sitä. Tulee kohta daa. Ja niin edelleen. Se saattaa niin kuin alkaa, se saattaa alkaa tällä tavalla syöksysynnytyksellä. Tai se voi alkaa kuin lapsen niin kuin puhuminen sillä tavalla jokeltelemalla. Ja aika usein tapahtuu niin, että se alkaa itsekseen rukoilemalla. Siis monta kertaa on ollut tilanteita, jossa oikein rukoillaan, että Herra tulee ja täytä hengelläsi. Mahdollisimman moni alkakoon nyt puhua kielillä. Alkakoon, ei kovinkaan moni ala. Sitten kun ne menee kotiin ja rupeaa miettimään, että yhtäkkiä alkaakin pulputtaa. Se on jotenkin ihana asia. Minusta se on aika veikeä, hyvä asia alkaa kieli puhumaan niin kuin itsekseen. Ei minkään niin kuin jotenkin, että nyt puhut! Puhu.
Tai niin kuin joku opetus, että kiitä, alkaa. Koska tavallaan niin kuin kieli vapautuu. No voi se niinkin alkaa, mutta mun mielestä on parempi niin kuin uskoa siihen, että Pyhä Henki todella antaa sen meille, eikä me jollain konstilla tai keinolla. Me voidaan tehdä tämmöisiä havaintoja, että okei, se voi alkaa haparoida niin kuin lapsen jokeltelu, se voi tulla syöksymällä, se voi olla hurmion täyttämää semmoista iloa ja vapautumusta. Mutta se ei ole sitä, että me pakottaudumme puhumaan kielellä. Jos et sä puhu kielellä, niin se on ihan ok. Paavali sanoi, että eivät hän kaikki puhu kielillä. Ei sun tarvitse puhua kielillä. Sä voit olla ihan kuulija, ihan tyytyväinen siihen. Sulla voi olla joka tapauksessa Raamattu sanoi, että itse kullakin on armolahjoja. Sulla saattaa olla joku toinen armolahja. Ei välttämättä kaikilla, eivät kaikki puhu kielillä, Paavali sanoo. Tämä on aika hyvä, että voi niin kuin itsekseen alkaa. Nyt kun, jos sulla on tämmöinen niin kuin juttu, että sä et puhu kielillä, ja jos täällä rukoillaan, että sä voisit ruveta puhumaan kielillä, jos ei se ala, niin sä voit kotona rukoilla sitä, ja saattaa olla, että näin käy. Käyttö, seuraava. Ja, käyttö. Siis se voi olla siis yksityistä, ja se voi olla julkista. Yksityinen tarkoittaa sitä, että sä itseksesi puhut kotona tai sä jatkuvasti puhut kielillä tai sä jossain tämmöisessä henkien ajamisen tilanteessa puhut kielillä, hengellisessä sodankäynnissä puhut kielillä. Mutta sitten se voi olla julkista, niin kuin me täällä tehdään kohta. Muutama ihminen puhuu täällä julkisesti kielillä. Ja tässä on se, mä en sanoisi nyt tässä kohtaa, en mä muista missä kohtaa se tuossa oli, mutta julkinen kielillä puhuminen ja tulkitseminen ei ole sitä, että sulla on joku julkisen kielillä puhumisen armolahja. Ei, vaan se liittyy siihen voiteluun, jonka sä saat juuri siihen tilanteeseen. Ja julkiseen kielillä puhumiseen liittyy myös se, että koko seurakunta voi rukoilla saadakseen tulkina. Me kokeillaan sitä täällä. Ei, se ei välttämättä tarkoita sitä, että sinä, jolla on kielten tulkitsemisen lahja, olet niin kuin pakotettu silloin niin kuin tulkitsemaan, vaan se voi tulla kelle tahansa. Tulla semmoinen, että hei, onko tässä kysymys siitä? Ja on valtavan niin kuin suuri niin kuin rikkaus ja ilon aihe se, että yhtäkkiä huomaa, että tämä toimii. Että tämä ei ole vaan jotain semmoista salaisuutta hengessä, joka on tosi ihanaa sekin, mutta että siihen tulee myös semmoinen ymmärrys. Ja tämä johtaa semmoiseen niin kuin syvempään niin kuin semmoiseen niin kuin Jumalan tuntemiseen ja voimaan. Se on ihmisten ja enkelien kieltä. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelin kielellä, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisi minä vain helisevä vaski tai kilisevä kulkunen. Jos sä puhut julkisesti, niin sun tulee puhua selkeästi. Niin ikään, jos pasuna antaa epäselvän äänen, kuka silloin voi valmistautua taisteluun? Mulla on yksi semmoinen, vuosia sitten oli semmoinen kaveri, jolla oli erittäin vahva kielellä puhumisen lahja. Ja meillä oli monta kertaa niin, että jossain tilaisuudessa niin hän vaan niin kuin nyökkäsi muhun päin ja mä en nyökkäsi, että joo, nyt on aika, hän tuli sinne ja puhui vahvasti. Ja mulla tuli myös sellainen tunne, että nyt on vahvasti julistettava. Siihen liittyy myös tämmöisen julkisen kielen puhumisen julistamisen, vapauttamisen elementti. Yleisesti, eikä vaan niin kuin yksityisesti. Seuraava. Kun on tämmöinen seurakunnan kokoontuminen, niin Raamatun mukaan vain muutama puhuu kerrallaan. Yksi kerrallaan ja tuolla sanotaan, että enintään kaksi tai kolme. Ja joku selittäkö, niin me tehdään tänäänkin. Jos kielellä puhutaan, niin puhukoon kullakin kertaa vain kaksi tai enintään kolme. Ja yksi kerrallaan ja yksi selittäköön. Ja jos sä puhut julkisesti, niin on hyvä, että sä odotat sen puhumisen jälkeen, että jos jollain on selitystä. Jos sä vaan jatkat, niin kuin jossakin kokouksissa on, että ootteko huomannut, että kun oikein ollaan niin kuin jossain vahvassa, niin joku, esimerkiksi joku nainen nousee ylös ja kimittää pitkät ajat kielillä. Ei, se on Raamatun mukaista. Silloin voi kokouksen johtaja sanoa, että no niin, sisar on vapaa ja istuu ja on hiljaa.
jos on kielillä puhuminen kokouksessa, silloin pitää odottaa sitä tulkintaa. Puhua vaan muutama sana, ja eikä mielellään niin, että sieltä penkistä niin kuin rupeaa yhtäkkiä pauhaamaan. Koska silloin ei ole sen auktoriteetin alla, mikä siinä kokouksessa on. Koska kun mennään näihin armolahjoihin, se ei ole mitään semmoista villiä, että mitä tahansa tapahtuu. Vaan siellä on myös se niin kuin auktoriteetti. Siellä on semmoinen niin kuin valistunut itsevaltias. Vaikka Heikki, kun on nyt tässä, ja Maria, kokouksen johtaja, jos täällä joku rupeaa puhumaan, niin sanotaan, että no, oppas nyt hiljaa. Ei nyt. Mutta saattaa olla myös, että joku tuntee semmoista, että nyt on tarve, niin menee sitten, ei mulla ole jotenkin semmoinen tunne. Niin he arvioi hengessä, se on heidän vastuullaan silloin. Ja sanoo, okei, puhu. Ja sitten, jos siihen tulee tulkinta. Okei, mä oon ollut kokouksissa. Jos se tuntuu, että siinä ei ole mitään järjestystä, että ihan valtava pyhä hengen läsnäolo, ihmiset kaatuu ja hyppii seinille melkein. Mutta kun katsoo myöhemmin sitä, niin siinä on järjestys. Pyhä hengen johtamisessa tilanteessa on järjestys. Ja monta kertaa olen huomannut, että vaikka vapaasti rukoilla, siihen tulee semmoinen Jumalan palveluksen järjestys. Siinä on melkein kuin tuolla latinalaisessa messussa, siinä on Gloria, siinä on Sanctus, siinä on Agnus Dei. Kaikki Jumalan palveluksen elementit, siinä kadutaan syntiä, siinä saa synnin päästä, siinä ylistetään Jumalaa, siinä palvotaan häntä, siinä mennään hänen läsnäolonsa. Mutta seurakunnassa tahdon mieluummin puhua 5 sanaa ymmärrykselläni, opettaakseni muitakin kuin 10 000 sanaa kielillä. Tämä ei ole sitä varten, että Paavali jotenkin niin kuin halventaisi kieliä. Mutta kielten tarkoitus on ennen kaikkea rakentaa sitä ihmistä, joka puhuu kotona, tai bussissa, tai lentokoneessa. Mutta seurakunnan tilanteet on semmoisia, joissa tarvitaan, että tulee sana Herralta. Mutta jos ei ole selittäjää, niin olkoot vaiti. Seurakunnassa puhukoon itsekseen ja Jumalalle. On ihanaa puhua Jumalalle. Eikä se ole mitenkään paha. Ei tarvitse aina niin kuin julkisesti puhua, mutta voi joskus puhuakin. Seuraava. Niin kuin sanoin, sitten puuttuu jotain, mutta mä sanon sellaisia asioita, joita mulla on tässä muistipano. Yksi semmoinen, mitä mä suosittelen, on, että sä aloitat aamusi sillä tavalla, että sä puhut kielillä. Niin kuin minuutteja puhut, vaikka 15 minuuttia, puoli tuntia, puhut kielillä. Ja kielillä puhumisessa ei ole tämmöinen niin kuin tunnepitoisuus. Voihan sitä olla, mutta ei välttämättä. Ja kun sä puhut kielillä, niin sä voit myös laulaa kielillä. Sä voit eri tavoin ilmaista itseäsi kielillä, puhuen tai laulaen tai sillä tavalla. Mutta joka tapauksessa on jotenkin tärkeää, että sä tankkaat itsesi liittyen näihin asioihin. No sitten, miten siihen reagoidaan? Niin tuo, mitä jo sanoin, niin se pitää olla järjestyksessä, se pitää olla... Se johtaa muiden lahjojen käyttöön, mutta kun joku puhuu kielillä, niin muiden on hyvä rukoilla tulkintaa. Ja seurakunnan johtajan on johdettava tilannetta. Ja seurakunnan johtajan on käytettävä myös henkien erottamisen lahjaa, koska myös demonit, saastaiset henget käyttävät kielillä puhumista. Silloin on tärkeää, että se seurakunnan johtaja on vastuussa siitä. Toisinaan on, että seurakunnan johtaja pelkää tämmöistä vastuuta, koska hänellä ei ole ehkä tähän liittyvää armoitusta. Ja silloin ei kukaan puhu kielillä eikä tapahdu mitään. Meillä on tärkeää se, että pyhä henki saa tulla seurakunnan tilanteeseen. Saa ilmaista profeetia, saa ilmaista tiedon ja viisauden sanojen kautta Jumalan sillä hetkellä sille ihmisjoukolle niin kuin, tarkoittamaa asiaa. No niin, nyt mennään käytännön juttuihin. Pyydettävä, niin kuin mä sanoin, niin Mikko lopettamaan, mutta katsotaan mitä tästä tulee.
No niin. Ja te rukoilkaa ja pyytäkää myös sitä, että te saatte niin kuin tulkintaa lisää. Mutta me tehdään nyt niin, että Mikko puhuu vähän, mä tulkitsen. Ja näinhän se menee niin kuin yleensä, että se kieli, jolla puhuja puhuu jonkun aikaa ja sitten se tulkitsee ja tulkitsee sen jälkeen ja mennään eteenpäin. No niin, nyt aloitetaan. Te lapseni, tehkää parannus. Te ette voi enää elää kahta tietä. Teidän on tehtävä selvä ero siinä, missä te vaillatte. Teidän on pantava pois kaikki synti. Teidän on tehtävä parannus tässä ja nyt. Minä tulen kohti ja minun palkkani on minun kanssani. Te ette saa vaeltaa kahdella tiellä. Minä varoitan teitä. Teidän tulee tehdä parannus. Teidän tulee tehdä uusia asioita elämässänne. Minä teen teissä uusia. Minä kasvatan teidän uskoanne. Minä annan teille uutta elämää. Minä annan teille uuden näkökyvyn. Minä voiteen teidät ylhäältä. Te saatte olla minun sotureitani. Te kuljette sitä tietä, mitä minä vien. Ja minä varustan teidät. Minä annan teille erilaisia lahjoja. Sellaisia lahjoja, joista te tulee kuuletkaan. Ja näiden lahjojen kautta te valloitatte alueita. Te teette tiettäväksi tälle maalle. Minun tahtoni. Minun voimani. Minun rohkeuteni. Ja sen, että minä haluan saada ihmiset minun tyköni. Minä haluan viedä heidät omaan kotiin. Älkää peljätkö, mutta ottakaa todesta se, mitä minä sanon. Minä haluan, että te pelastutte. Minä haluan, että te olette minun tykönäni, sillä minä rakastan teitä. Halleluja. Tuleeko teille jotain tähän? Niin kuin lisää tai vahvistusta tai erimielisyyttä tai jotain. Tässä on, niin on, hyvä. Terhi sanoi tässä, että Venäjä juutalaisilla, niin mä ajattelinkin. Ja tiedättekö, miksi mä otin tämän myös? Sitä varten, että mä olen ajatellut niin, että ollaan ehkä puhuttukin, että me sotakouluna lähdettäisiin toukokuussa Pietariin. Me ollaan nyt jo vähän valmisteltu sitä niin, että meillä on yli 30 pastoria siellä kokoontunut yhteen. Sitä varten, että me pidettäisiin isot kokoukset siellä. Me voitaisiin ottaa meidän ylistys mukaan sinne. Mutta siinä on myös se, me otetaan tuo Koskelan Kyllikki, joka on meidän juutalaistyöntekijä. Me mennään myös siellä pareittain tai ryhmissä eri juutalaisten koteihin ja kerrotaan evankeliumia. Ja tässä on se evankeliumin sisältö, mitä me kerrotaan. Hienoa, kiitos. Kun me oltiin viimeksi täällä, me ylistettiin siinä lopussa. Te ehkä näitte, että yksi kaveri tuli tähän eteen. Mitä hän teki? Hän antoi omat huumeensa mulle. Mä pistin ne tuohon pöydälle. Ja tällä kaverilla on myös niin kuin liittyen omaan elämäänsä, edelliseen elämään ja nyt tähän nykyiseen elämään kielillä puhumisen lahja. Ja kun mä sanoin tuossa noin, että kielillä puhumisen lahjaa on käytetty siinä, että voi vapautua huumeista. Mä oon nähnyt sitä käytännössä. Mä oon nähnyt sitä ympäri maailmaa, Aasiassa, Venäjällä, niin kuin mä kerroin. Ja nyt me otetaan toinen tämmöinen vahva, toivon mukaan vahva demonstraatio siitä, mitä tämä kaveri, joka antoi viime kerralla huumausaineensa tänne ja me pistettiin ne pois. Voisi puhua kielillä ja minkälaista sanomaa hänen kielensä voisi tuottaa. Joo.
Tämä on nyt vähän erityyppistä, mutta tässä on niin kuin, aika mielenkiintoinen näkökulma myös siihen, mitä Herra haluaa tehdä. Are you ready? No. Okei. Okay. Anna mennä vaan. Minä teen ihan tarkasti teille tiettäväksi minun tieni. Se on kuin kapea polku. Te ette voi polkita oikealle eikä vasemmalle. Teidän tulee mennä tarkasti sitä tietä, mitä minä johdatan. Minä olen valmistanut teille tien. Te voitte mennä sitä suoraan. Ja minä varjelen teitä. Se polku on kapea. Mutta se vie perille. Sillä minä kutsun teitä. Minun rakkauteni kutsuu teitä. Minä haluan olla teidän isänne. Minä haluan olla yhteydessä teihin. Minä haluan, että te käännytte pois pahalta teiltä. Tulette minun luoksi, otatte minut vastaan. Ja minä rakastan teille terveeksi. Minä annan teille uuden elämän. Minä annan teille uuden toivon. Minä annan teille uuden rakkauden. Te saatte kyltää minun rakkauden. Minun vaivassani, minun kaikessa siinä hyvässä, mitä minulla on. Minä pesen teidät maidolla, minä voitelen teidät hunajalla, minä annan teidät sydämenne uuden virren, minä annan teidät sydämenne uuden toivon elämän rakkauden. Älkää peljätkö sillä, minä tulee minun palkkana, mutta minä annan teille se, mitä minulla on valmiina teitä varten varattu. Siksi tulkaa minun tyköni, antakaa minun käsivarteni ympäröidä teille. Te olette minun rakkaan tärkeitä, minä tarvitsen teidän käsienne ja alkujen kaa.